Tigereiden vuoden viimeinen kotipeli on pelattuna. Kärkipeli Valepaa vastaan. Valepa vei sen lopulta erin 1-3. Tigerin käskyttäjä Tommi Tiilikainen. Ihan hyvä peli, mutta lopputulos meni vähän väärin. No, lopputuloshan meni ihan oikein, niin kuin peli osoittikin, ettei siinä sen kummempaa. Ja meidän puolelta se oli ihan hyvää ja se ei riitä silloin, kun Olli Kunnari on vireessä. Niin kyllä tuo Kunnarin poika aika maaginen kaveri, että kun pallo hänelle tulee, niin välillä tulee kovaa ja välillä tulee viistoa ja välillä tulee sitten semmoisia sopivasti tornan käsen kautta seinille meneviä. Niin, kyllä se toiseksi varmaan minä olen poika ja Kunnari on vielä, tai on jo kyllä mies, pelasi hienon pelin ja elöllyttyä aseita sitten Ollin pysäyttämisen tänään ja muita hyökkäjiä vastaan, no joo, ykköstempoa vastaan ei pelattu ehkä niin hyvin kuin oltaisi voitu, mutta kyllä se Olli oli tänään mies, joka ratkoi voiton Valepalle tiukkoja eriä, varsinkin kolmas erä jäi vähän kismittää, että se annettiin helpoilla suorituksilla vastustajalle. Tietysti aina kaikki kunnia sillä, jos vastustaja pelaa hyvin ja ansaitsee pinnat. Mutta se on selvä, että me pitää ymmärtää se, että koska me ollaan itse hölmöilty ja tehty heikkoja ratkaisuja, niin ehkä se kolmas erä meni vähän sen piikkiin meiltä, että ei ollut joukkueena ihan terävimmillään sitten erän lopuilla. Mutta olihan tuossa, vaikka oli notkahduksia, niin meillä oli nousu ja päästiin aina eri takaisin mukavia taistelemaan, että se on positiivista, mutta tietysti se negatiiviseksi jää se, että se oli vielä ailahteleva. Ahon syötöt oli tänään hyviä. Niihin vähän jumituttiin. Tietenkään näiden asioiden taakse ei voi mennä, etkä varmasti halokkaan mennä, mutta Lelu Ojansivu ei tänään pelannut ja sitten maajoukkueen libero lähti kesken pelin sairastuvalle. Ei ihan semmoisia asioita, mitä peliin toivoisi, ainakaan kärkipeliin. No ei mä mihinkään peliin tietenkään toivoa omia loukkaantumisia tai että olisivat sivussa, mutta tää on tällaista. Se on urheilu, että kaikki ei ole aina pelikunnossa tosiaan siihen mä en jää sekuntiakaan kyllä surkuttelemaan. No katsojia tietysti kiinnostaa se, että mitä siinä Kermiselle tapahtui ja onko mitään tietoa siitä, että kuinka pahasti loukkaantui? Mä astuin sinne jonkun toisen pelaajan jalalle ja nilkka pyörähti. Paha sanoa, että kuinka pitkä vaiva on sinänsä kyseessä. No nyt tässä vielä yksi peli tälle vuodelle jäljellä. Sen jälkeen päästään joululoman viettoon. Eli Bosnian matka odottaa. Vielä riittää virtaa tämmöiseen aika pitkään reissuun. No ehdottomasti. Sieltä on kuitenkin jatkopakko tarjolla ja taas uusia pelejä Eurocupissa. Niin. Se on hyvä päätös meidän syyskaudelle. Mites kokonaisuutena tämä syyskausi, mitä sanot, minkälainen tämä muutama kuukausi on ollut? Hyviä hetkiä, huonoja hetkiä. Varmaan aina sama vastaus melkein kaikilla, mutta niin se oli nytkin. Pisteitähän on tullut kuitenkin ihan hyvin. Paljon ollaan pelattu 5-eräisiä pelejä. Se on ollut vähän semmoinen ihmeellinen juttu ehkä tälle vuodelle, niitä on tullut 9 vai 10 niitä 5-erän pelejä. Ainakin on paljon materiaalia nyt peleistä ja pitää joulutauon aikana vielä pohdiskella, että miten vielä viimeistellään meidän peliä, pitääkö tehdä minkälaisia muutoksia. Tänään oli kotiyleisö hienosti mukana ja joukkuetta kannustettiin niin kuin yleensä aina näissä peleissä. Nyt päävalmentaja Tommi Tiilikaisen joulutervehdys, vaikka nyt tappion jälkeen, niin tietysti ei ole kauhean joulun eikä tonttumainen tunnelma, niin minkälaisia jouluterveisiä lähetät faneille? No hyvää joulua kaikille, jotka on tullut hallille ja vaikka kaikille, jotka ei ole tullutkaan hallille. Kaikille tasapuolisesi, mutta toivottavasti tästä on jäänyt jonkunlainen lentopalloelämys käteen jo syksystä ja hienoja pelejä niin koti kuin vieras reissulla ollut fanit mukana ja hyvä fiilis jäänyt siitä ja toivottavasti vielä jaksetaan samaa mallia kuin ensi vuoden puolella. Olet eteenpäin pyrkivä intohimoinen nuori valmentaja. Maltatko jouluaattona kuitenkin enemmän miettiä sitä lanttulaatikkoa ja joulukinkkua kuin tämmöisiä taktisia pelikuvia tai asioita, jotka vois parantaa joukkueen peliä? Voi olla, että pikkusen jälkimmäistä. Mä oikein tuosta
laatikosta muutenkaan tykkää, mutta se tekee mulle varmaan jotain omaa pöperöä kyllä.